Pogostan kyläradio. Job Shadow Day järjestetään Ilomantsissa jo kolmatta kertaa. Tänä vuonna 2019 varjoilijat on 37 ihmistä. Job Shadow Day on työn seurantapäivä eli varjoilupäivä, joka on saanut alkunsa Irlannista. Päivän aikana keskitytään varjoilijoiden vahvuuksiin eikä heidän rajoitteisiin. Meillä Ilomantsissa on käytössä vapaaehtoistyöntekijöitä, jotka avustavat tarvittaessa työn seuraamisessa ja opastamisessa. Tämä ohjelma on jatkoa viime vuotiselle, ja myös tänä vuonna minä, Milaja sekä Eija käymme katsastamassa 16. toukokuuta, mitä eri työpaikoille kuuluu. Huomenta teille kaikille ja tervetuloa tänne Mainiokoti Toivonlahteen ja Kuntoutuskeskus Toivonlahteen ja tutustumaan siihen, mitä minkälaista toimintaa meidän talossa on. Ja saatte työpaidat ja näin oma paita säästyy, jos jotakin tapahtuu. Laura Shemeikka, sinä oletkin tuttu viime vuodelta. Käytiin Eijan kanssa sinua haastattelemassa Iljalassa. Mikä sinun tämän vuoden työtehtävä on täällä Toivonlahdella? Ihan hyvää. Hyvää päivää. Ja taidat olla siellä hoivassa. Niin, hoivaa puolen avustajana. Ja sinä olet just vasta aloittelemassa työpäivää. Niin on. Mitäs odotat tältä työpäivältä? Ihan hyvää. Hyvää. Hyvää työpäivää, Laura. Kiitos. Sitä samaa. Kiitos. Mainiokoti Toivonlahden yksikön johtaja Heli Sarkkinen, mikä sai sinut kiinnostumaan tästä päivästä? Se, että voidaan työyhteisönä, työpaikkana, yrityksenä, toimijana osallistua tähän ja tarjota tällainen mielenkiintoinen kokemus ja päivä. Nähdä hoitotyötä ja nähdä keittiö- ja ravintolapuolen työtä. Ja teillä onkin aika monta ihmistä tänään nytten työkokeilussa. Kuinka monta kaiken kaikkiaan? Meillä on tänään 6 varjoilijaa, työhön tutustujaa. Ja yhdellä työhön tutustujalla on myös oma henkilökohtainen avustaja mukana. Mitä työtehtäviä on luvassa? Keittiö- ja ravintolapuolen tehtävät ovat osallistumista soveltuvin osin salaattien valmistukseen, tiskaukseen ja astioiden lajitteluun liittyviä tehtäviä. Hoivan puolella on luvassa siisteyteen liittyviä tehtäviä, vuoteiden puhtaaksi petausta, sitten asukkaiden lounasaikaan osallistumista työhön tutustujan puolelta halutessaan asukkaan syöttämistä, ruoan tarjoiluun liittyviä asioita ja sitten tietysti sitten tiskikoneen täyttämistä ja astioiden lajittelua. Tällaisia hyvin kodinomaisia tehtäviä. Ja sitten vielä tietysti, sikäli kun työhön tutustujat haluaa, niin asukkaiden kanssa voi kammata hiuksia, voi lakata jonkun kynsiä tai jotakin tämmöistä vähän kauneudenhoitoon, hemmotteluun, virkistäytymiseen liittyviä asioita. Eli varmasti antoi se päivä puolin ja toisin. No kyllä, uskoisin näin. Job Shadow Dayn yhdyshenkilö Satu Ikonen. Mikä on Job Shadow Day? Matalan kynnyksen mahdollisuus tutustua työelämään. Kaikille avoin tapahtuma, jotka kokevat tarvitsevansa apua työelämään siirtymisessä. Tapahtuma on Euroopan laajuinen tapahtumapäivä ja Ilomantsissa me olemme jo kolmatta kertaa mukana tässä. Millä kaikilla muilla paikkakunnilla tätä järjestetään? Pohjois-Karjalassa mukana on Joensuu, Juuka, Nurmes, Lieksa ja Liperi. Montako työnantaja ja varjoilijaa Ilomantsissa tänä vuonna on? Ilomantsissa on 31 yritystä mukana ja 37 lähti tänä aamuna yrityksiin. Joo, ja avustajat siihen päälle ja kuljettajat. Vapaaehtoistyöntekijät mahdollistavat päivän onnistumisen. Haluan kiittää kaikkia päivään osallistujia, ihania yrittäjiä, jotka tekevät päivän mahdolliseksi, ja avustajia. Myös ilman heitä tämä ei olisi mahdollista. Kiitos. Minkä tyyppisissä paikoissa tätä tarjotaan? Ihan laidasta laitaan. Radiosta, markettiin, maatilaan.
Mikäs olisi Ilomantsin erikoisuus tämän päivän suhteen? Hallinnollinen puoli. Meidän asiakas on tänään kunnanjohtajana ja hallintojohtajana. Meillä on myös maahanmuuttajat tänä vuonna mukana, että monessa yrityksessä työtä teemme parityöskentelynä meidän asiakas ja maahanmuuttaja ja avustaja. Huomenta naiset! Huomenta! Ketä meiltä täältä tänään löytyy? Mikä sinun nimi on? Minä nimi on Islam Alu. Kuka sinä olet? Minä olen Alia. Minä olen Neidus. Ja teillä on alkamassa työpäivä täällä Toivonlahdella. Onko tämä teidän ensimmäinen työpäivä? Joo, ensimmäinen kyllä. Miltä tuntuu? Onko kiva tulla töihin? Tosi kiva tulla. Se on hyvä. Joo, tosi. Tiedättekö te, mitä te tänään teette? En tiedä vielä. Mutta te taidatte olla tuossa hoivassa, eli hoidatte niin, hoidatte ihmisiä. Joo. Miksi halusitte tänne? Tämä paikka on rakastava. Rakastat tätä työtä? Niin, kyllä. Joo. Kuinka pitkä työpäivä teillä on? Kello 9 alkaa? Kello kolme loppu. Niin. Eli 6 tunnin työpäivä. Joo. Hyvää työpäivää teille. Kiitos. Ja lounasaika on kello 11-13, mutta hoitohenkilöstöllä oli toivomus, että jos työhön tutustujat olisivat asukkaiden ruokailuajan ryhmäkodeissa, koska pystytte avustamaan, auttamaan, syöttämään jotakin asukasta tai laittamaan siellä astioita tai näin. Ja tuli sitten lounaalle kello 12. Sopiiko? Pakolaisohjaaja Tuomo Koikkalainen, mitä etukäteisvalmisteluja tämä päivä on tarvinnut sinulta? No, yhteyksiä yrityksiin. Ja on käyty esittäytymässä ja katselemassa paikkoja. Ja sitten tietysti pientä motivointia näille ihmisille. Siinä mielessä, että ihmiset ymmärtää, että mihinkä he ovat menossa ja mikä tämän päivän tarkoitus on. Että kun ajatellaan pitkälti tulevaisuutta, niin että siitä saattaisi olla hyöty. Yleisesti Syyriassa naisilla ei ole työkokemusta kotien ulkopuolelta. Osaatko sanoa tästä teemasta? Suhteellisen vähän naisilla etenkin. Miespuolisilla pakolaisilla niin on enemmänkin työkokemusta, jopa naisellisista ammateista, kuten ompelutöistä ja keittiötöistä. Airi, sinä olet kokkina täällä Toivonlahden keittiöllä. Kyllä. Mitäs sinun työnkuvaan tänä päivänä kuuluu? Teillä taitaa olla pikkusen erikoisjärjestelyjä Job Shadow Dayn suhteen. No totta, pieniä erikoisjärjestelyjä on. Ja tänä päivänä minä olen aamukokkivuorossa. Eli se tarkoittaa, että me tulen 6 töihin, aamiaisen laitan. Meidän tämä varjotyöntekijä tuli sitten 9. Hänelle tietysti neuvottalon tavat. Ihan mistä itsekin aloitettaa, käsienpesuja mitä on ja sitten tämmöisiä töitä, mitä hän haluaa tehdä tai pystyy tekemään. Koska pääsääntöisesti kokkihan vastaa ruuvanlaitosta, mutta aputöitä on aina. Tällä hetkellä meidän varjotyöntekijäni esivalmistelee huomisia salaattipohjia. Erittäin huolellisesti on niin kuin huhtelee ja kuunteli ohjeet ja itsenäisesti työskentelee, että oikein näpsäkkä tyttö on meillä keittiössä nyt sitten. Kivaa kuulla. Mikä päivän anti on sulle työntekijänä? Ehkä itse huomaa sen, että asiat, mitä pitää niin kuin itsestään selville vuosikymmenien työuran takia, niin ne ei välttämättä olekaan kaikille itsestäänselvyyksiä, että pitää muistaa niin kuin niitä pieniäkin asioita sitten kertoa ihan niin sanotusti kädestä pitäen. Mikä anti päivällä voisi olla sitten varjoilijoille? No ensinnäkin se, että saa osallistua ihan niin kuin toisenlaiseen työhön, missä on, tai ylipäätänsä työelämään. Varmaan antaa paljon ja se, että mitä se, niin kuin se kenties luotu mielikuva ja todellisuus, että onko ne just niin kuin yksi yhteen vai onko ne niin kaukana toisista kuin yö ja päivä.
Mikä sai sut kiinnostumaan tästä päivästä? No, koska minä tykkään aika paljon tämmöistä kokkaamisista ja tämmöistä paljon. Joo, eli oot valinnut tämän alan sen takia, että tykkäät tästä niin. Työstä nimenomaan. Niin. Voisiko tämä olla semmoinen työ, mitä tulevaisuudessa voisit tehdä pitempiaikaisesti? Joo, kyllä. Sulla on ollut tätä työpäivää nyt tässä aamupäivän ajan. Onko ollut pari tuntia jo? On. Miltä se pari tuntia on tuntunut? Mukavalta. Mitä kaikkia työtehtäviä sulla on kerennyt olla? No, viemään näitä puhtaita laseja ja viemään noita keittiön sinne, missä noita ruokia laitetaan, otetaan sinne. Joo. Ja sitten salaatti on tehnyt. Ja. Nyt lähdetään katsomaan, mitä Kotimäen pitotuvaan työntekijöille kuuluu. Kotimäen pitotuvan yrittäjä Armi Palviainen, mikä sai sut innostumaan tästä päivästä? Kun minulta kysyttiin, niin minä vastasin epäröimättä kyllä. Itse asiassa minusta tämä on ihan hirmu hieno asia, että näille ihmisille, jotka jotenkin eivät pääse työelämään joku sairauden vamman takia, on tämmöinen päivä järjestetty. Ja olin niin kuin heti semmoinen kunnia-asia, että pääsee tähän. Ja kaikille pitää antaa mahdollisuus tähän yhteiskuntaan sopeutua. Minkälaisia etukäteisvalmisteluita tämä on tarvinnut yrittäjän näkökulmasta? Siis ei mitään. Muuta kuin Satu Ikosen kanssa käyttiin tuolta toimintakeskukselta kaksi kertaa semmoinen kriitinkin, että mitä tässä tulee. Miltä tämä työpäivä on tuntunut sun näkökulmasta? No siis mustahan tuntuu Ouvolle, että ne on niin valmiita, että niin tarvitse kuin pikkusen juohauttoon, niin homma on jo tehty. Ja sulla on parikin työntekijää tänä päivänä. Joo. Mitä kaikkia työtehtäviä tässä on ollut työntekijöille? Ihan aluksi aamulla muroittiin. Jätin eilen vähän niin kuin tehtäviä, etten kaikkia tehnyt aamulla ja eilen iltapäivällä. Sitten ollaan opeteltu astiahuoltoa. Saila teki salaattia heti aamusta. Siellä on Sailan kurkut ja tomaatit ja vihreät ja sosliin on hoitanut sitten tätä astiahuoltoa. Leivät on laitettu, juomiset on laitettu yhdessä. Sitten järjesteltiin jo yksi komeero. Sosdin jäpi tulee 8 viikkoa sitten kesällä tämä kunnan työllistetty nuori. Tuossa jo mietittiin, katsottiin arabialainen keittiö, niin silloin heinäkuussa, kun hän aloittaa ensimmäinen päivä tässä, niin me tehdään 2 päivää arabialaista keittiöä. Eli tämän päivän anti on myöskin sulle tuonut jotakin. Kyllä. Kyllä. Jotakin uutta. Eli tästähän saapi niin kuin ruokalistaan piristystä. Minusta niin kuin kaikkien yrittäjien pitäisi kerran elämässä kokeilla tämmöinen juttu oikeasti, että ei tiedä, miten hyvän työntekijän menettää. Eli voit suositella muillekin yrittäjille? Voin suositella. Siis mulla on nyt tosi hyvä säkä, että minä olen tässä nyt radion haastateltavana ja tytöt toimii tuolla Kulletsien keittiöstä tuon äänen. Siellä on työt menossa koko ajan. Kyllä. Ne tekee siellä sen, mitä minä tekisin nyt siinä silloin, kun en ole kasvanut. Kokeilkaa. Näistä voi tulla vaikka minkälaisia helmiä löytyy. Ja me on sitä mieltä, että paineen alla ne timantit kasvaa. Sustin Busan, joo. Montako vuotta sinä olet? 15. Miltä on tuntunut työpäivä täällä Kotimäen pitotuvalla? Onko ollut hyvä? Joo, kyllä hyvä. Kiva. Kello 9 tulee ja joo. Kello 2 loppuu. Mitä sinä olet täällä tehnyt? Tisket. Joo. Ja pöydällä. Joo. Ja harjattu. Eli pöytiä olet pyyhkinyt ja lantioita lakaissut ja tiskannut. Joo. Ja kukkaan vettä. Ja kukille antanut vettä. Joo. Miksi sinä halusit tänne töihin? Miksi ravintola? Joka minä rakastan tämä. Sinä rakastat tehdä ruokaa? Joo. Saila Ikonen, miltä on työpäivä Kotimäen pitotuvalla tuntunut? Hyvältä. Joo. Mitä kaikkea olet täällä kerännyt tehdä tänä päivänä? Kaiken. Kaiken, huutaa Armi taustalta.
Oletko päässyt tiskaamaan? Kyllä. Oletko tehnyt salaatteja tai muuta? Olet. Hyvä. Niin. Kuinka pitkä työpäivä sinulla on? 8-2. No niin. Kahden autoon lähdet sitten takaisin. Joo. Miltä tämä päivä on tähän asti tuntunut? Hyvältä. Seuraavaksi ollaan ajamassa kirjastolle. Marja-Leena Rööning, sinä olet Kontiolahdelta asti tullut tänne Ilomantsiin töihin. Joo. Millä sinä tulit tänne? Autolla tulit. Sinä olet ollut nyt kirjastolla tämän päivää töissä. Hyvä, jee. Yeah. Kiinnostaako sinua kirjasto muutenkin? Joo. Luetko sinä paljon kirjoja itse? Joo. Onko sinulla ollut mielenkiintoinen työpäivä? Joo. Avustaja Pirjo Turunen, mitäs kaikkea tässä Marja-Leenan työpäivään onkaan kuulunut täällä kirjastolla? No kun tämä muuttuu tämmöiseen itsepalveluohjautuvuuteen kirjastopalveluna, niin päällystettiin noita kirjan koodeja päälle ja uutta tämmöistä numerosarjaa, joka sitten mahdollistuu siinä automatiikan kautta itsepalveluna kirja lainata. Ja sitten taas vanhoja kirjoja niin kuin poistettiin, joka on myös niin kuin aika tärkeä tehtävä. Onko tämä sulle ensimmäinen avustuskeikka Job Shadow Dayssa? No kyllä on, että työaikana en niin kuin jostain syystä joutunut tämän muotoisen, mutta nyt kun olen niin kuin vapaa työstä, niin minulle mahdollistui tämä kokeilu itsellekin. Kun olen itse kehitysvammatyöntekijä ollut 30 vuotta, niin tämä tuttuus tähän asiaan niin kuin varmaan ratkaisi sen, että pääsin tähän. Ja tämä Job Shadow Dayhän järjestetään joka vuosi. Niin mitä neuvoisit semmoiselle ihmiselle, ketä alkaisi kiinnostaa tämmöinen avustajan rooli tänä päivänä? Mitä neuvoja sulla olisi hänelle? Avoimuutta, nöyryyttä, kiinnostusta, aktiivisuutta. Kelle sinä suosittelisit tämmöistä avustajan roolia? No varmaan hyvin monellekin se sattuisi, mutta näkisin, että nuoret osallistujat kaipaisivat nuoria tukihenkilöitä. Mikä on tämän päivän anti sinulle? No, se, että voidaan ottaa näitä vajakuntoisia ihmisiä huomioon erilaisissa työpaikoissa, se on erittäin arvokasta. Ja sitten heille niin kuin luo uusia kokemuksia ja mahdollisuuksia. Jos haluaisi jotain toiveita, niin toki sen, että yrittäjät ja ihmiset ja yhteisöt pystyisivät valmistautumaan tämmöiseen vastaanottavaiseen tilanteeseen ja huomioimaan työpaikkoina vaikka noin 2 tuntia päivässä ihmisten osallistua normaalille työmarkkinoille, työtilanteisiin ja tehtäviin, niin se kannustaisi ja tasa-arvoistaisi heidän tapahtumaan ja elämään. Kirjastotoimenjohtaja Pia Viitala, onko Ilomantsin kirjasto osallistunut aikaisemmin Job Shadow Dayhin? No on osallistunut, että mun mielestä tämä on nyt 3. kerta. Minkälaisia työtehtäviä teillä on näinä vuosina ollut täällä kirjastossa? Tuossa kuultiinkin Marja-Leenan työtehtävistä, mutta onko viime vuosina ollut vähän jotakin muutakin? No oikeastaan se riippuu niin paljon sitten siitä henkilöstä, että minkälaisia taitoja ja osaamisia hänellä on ja mitä meillä sitten taas on semmoista työtehtävää, mitä ajateltaisiin, että sopii. Että ihan voi olla semmoista perus, että kirjahyllyjen järjestelytöitä, ja sekin voi riippua, että sopiiko se sittenkään ihan kaikille, että sitten puhumattakaan esimerkiksi sitten, jos tarvitsee olla tarkempi niin kuin aakkostamisessa ja tämmöisessä, että se vaihtelee ihmistä riippuen, mutta sitten meillä on löytynyt sellaisia töitä kuitenkin, että esimerkiksi kun poistokirjoja me viikoittain poistetaan aika paljonkin, niin niiden hävittämiseen liittyen on myös semmoisia tehtäviä. Ja sitten ihan tämmöistä ohjatusti meidän työntekijä voi ohjeistaa johonkin esimerkiksi joidenkin tarrojen tarrottamisessa tai kirjojen päällystämiseen liittyvissä tehtävissä, niin siihenkin aika paljon ehkä tarvitaan kuitenkin meidän ohjeistusta sitten. Mikä tämän päivän anti on kirjastolle, teille työntekijöille tai kirjastotoimelle ylipäänsä? No lähinnä halutaan olla semmoinen avoin, että tänne voi tulla todellakin. Meillä on monenlaisia ihmisiä, esimerkiksi on työkokeilussa ollut ja sitten työllistettynä, ja halutaan tukea tämmöistä ajatusta, että voi tulla
vaikka päiväksikin. Esimerkiksi onhan meillä sitten tettiläisiäkin myöskin, jotka on päivän tai viikon. Ja toivotaan, että nämä ihmiset saa niin kuin hyviä kokemuksia kirjastosta ja näkevät todellakin, että minkälaisia töitä kirjastosta löytyy. Mikä näiden työpäivien anti on varjostajalle? Kun kuitenkin se on niin kuin erilainen täysin varmaan hänen niin kuin normaalista viikosta tai päivistä, että tämmöinen yksi päivä, että näkee kirjastosta muutakin kuin sen, mitä niin kuin esimerkiksi asiakas näkee. No mitä voisit vielä sanoa muille yrittäjille ja työnantajille, kannustaa heitä osallistumaan tällaiseen päivään? No ainakin meillä, kun tämä on nyt kolmas kerta ja mitä on tänäkin päivänä seurannut itse tätä työntekijää täällä meillä ja meidän työyhteisöä, niin kannustan kyllä, että tämä on mun mielestä niin kuin erittäin positiivinen tämmöinen molemmin puolin, että itse ollaan kirjastona mielellään mukana tämän tyyppisissä. Torstai-aamu alkoi aurinkoisena täällä Ilomantsissa. Aloitamme tämän päivän tällä rakennusliike Karjalan rakentajat Oy:ssä. Ja ohjaajana Pekka Ronkainen. Työssä täällä on Ahti Puhakka. Huomenta teille. Huomenta vaan. No kysytäänpä nyt vaikka Pekalta, että minkälaista päivääpä olette suunnitelleet? No niin, tässä aloitellaan silleensä, että ruvetaan käymään tuolla työmailla ja viien sinne vähän tarvikkeita. Ja sitten se etennöi silleen se meidän päivä, että varmaan pojat tuolta työmaalta soittelee ja pitää tuoda aina jotakin ja viiä. Sitten käydään yhdellä uudella työmaalla, siellä käydään ottamassa mittoja ja tarvikkeet laskettaa, mitä sinne menee. Ja sen semmoista, että siitä se koostuu. Se on hyvin semmoinen vaihteleva ja värikäs tämä meidän päivä aina. Sitä ei huomasilla tiedä aina ihan, mitä sitä tehdään. Oletteko tuo ensimmäistä kertaa mukana tässä tämmöisessä päivässä, toimintapäivässä? Ei, kyllä meillä on ollut jo kahdesti. Mitä kokemusta on? No kyllä, kyllä. Ja ihan on ollut mukava esitellä ja mukavat kaverit ollut töissä. Mukavaa vaihtelua. Niin, kyllä. No niin. No sitten Ahti. Oletko sinä aikaisemmin ollut näissä vastaavanlaisissa päivissä mukana? En ole. Halusit käydä kahtomassa, että mitä teillä tehdään? Niin. No niin. Elikkä suuntaatte nyt seuraavaksi sitten. Se tulee tuonne Patrikkaan. Omassa kunnassa on ihan. Ja sitten nämä työmat on tässä aika lähellä kyllä tällä hetkellä. Sitten tässähän meillä on tämä työhalli, missä me tehdään ja missä meillä tarvikkeita on. Täällä on kaikenlaista, on tasotetta ja naula ja ruuvi ja maali ja työvehkeitä. Ja sitten tässä on itse tämä hallitila, missä tehdään niin kuin kaikenlaista semmoista työtä, mitä siellä ei siellä työmaalla välttämättä pysty tekemään. Niin esimerkiksi lauteita ja tämmöisiä tehdään siellä aika paljon ja muita pikkujuttuja. Ja sitten on niin kuin samalla myös varastona, niin kuin näkyy. Ja täällä on sitten peltihalli tämmöinen, missä tehdään peltitöitä. Siinä on leikkurit ja tuommoinen kanttikone ja sillä saadaan listo ja piipun peltti ja sen semmoista tehty. Hyvät ja avarat tilat. Niin. Kysy tähän Ahtilta, että miltäpä täällä näyttää. Hyvä. Minäpä tässä vaiheessa kiitän oikein paljon teille ja mukavaa työpäivää teille molemmille. Matkani suuntautuu nyt sitten tänne Pokostan tietoverkkopalveluun. Ja täällä on työskentelemässä Kimmo Hurskainen ja Jarkko Surakka. Palvieli Juha. Jarkko Surakka joutui asennuskeikalle tuossa lähtemään. Niin no niin, korjaan sitten, että Palvieli Juha. Kyllä. No niin, eli sitten sinä olet häntä tässä vähän opastamassa tähän työn. Näinpä. Työhommaan, mutta tuohan tuo työn näkyy käydä oikein hyvin. Onko sitä ennen tullut tehtyä, Timmo, tämmöistä hommaa? No mikäs siinä. Ollut tietotekniikan kanssa tekemisissä jo nuoresta pienestä pojasta asti, sanotaan 5-vuotiaasta asti. No sen kyllä huomaa, kyllä sulla niin näppärästi käy tuo. Ja Juha, sinä olit nyt sitten tässä vähän kyllä, opastamassa ja neuvomassa. Totta, että Kimmolla on kyllä into riittää ja on tietokin löytyy, että hyvin on päässyt tuossa vauhtia jo innokkaasti, kun näytin, että on muutama tässä läppäri, mitä voi, ja tabletti, mitä voi tuossa vähän katsuuksi, niin oli jo aika nopeasti siellä aukaisemassa ihan omin neuvon, mutta katsottiin vähän vielä työkaluja tuosta, niin on kätevämpi sää auki. Että hyvin on intoa ja
into ja taitokin löytyy ja näin. Niinpä. Onko tämä teidän yritys ollut aikaisemmin mukana tämmöisessä päivässä? Kyllä on ollut. Tämä jo aikaa jo tässä, kun viime vuonna vaihtui omistajat, niin silloin jo oli aiemminkin on ollut, tainnut ainakin pari otteeseen, mitä itse muistan, että saattanut myös siinä aiemminkin olla. Että ihan hyvä aina on olla tällaisia niin kuin tapahtumia ja päiviä enää, niin pääsee sitten näkemään ja kokeilemaan vähän monenlaista sitten. Kaikki aina semmoinen uusi kokemus sitten omalta osaltaan. Kimmo, entäs sinä, ootko sinä ollut tämmöisessä päivässä aiemmin mukana? No viime kerralla olin varjopäivänä tuossa Karjalan rakentajilla. Mitäs on suunnitteilla tälle päivälle sitten tämän tietokoneen purkamisen lisäksi? Siellä on vauhtiva kiihty. Tosiaan katsotaan näitä. Tämä on vähän vanhempi kone, jossa on sitten uudempaa konetta löytyy myös. Ja sitten on katsotaan vähän tätä ohjelmistopuolelta sitten asennuksia ja näitä uuden kannettavan käyttöönottoa. Ja sitten tätä muuta, mitä on näkee tietysti myös sitä asiakaspalvelupuolta tässä samalla. Ja innokkaasti tuossa jo muutama asiakkaan aika aiemmin siinä tervehti ja oli mukana niin kuin siinä ja toivotteli hyvät päivänjatkot ja muuten, että ihan tulee myös vähän sitä kipuuta siinä ohessa. No Kimmola, homma on niin kuin hanskassa. Kyllä näyttäisi. Totta, homma hanskassa ja hanskat hukassa. Ja sanaakin hallussa. Kyllä, tilanteessa kuin tilanteessa. Minkälaisia toiveita sulla itsellä oli tälle päivälle, Kimmo? Toiveissa olisi, että niin kuin sanotusti, että pääasia oli, että pääsisin vähän tutustumaan pöytäkoneen sisuskaluihin ja kasailua. Ja tämä läppärin purkaminen ja kasaaminen tuli ihan uutena. Että ihan opit uuden työn? Kyllä. Että mitä enemmän perehtyy asiaan, niin siitä sitten tietää itsekin, että jos tulee joku vika tai joku tällainen häikkä tai ongelma, niin tietää itse sen ratkaista. No niin, sehän tässä on tämän työn oppimisen idea. Laittanut mulle kaikki kuntoon, kuule. Pokostanhovin pihamaalla on kukkaset jo istutettu. Kauniit ruusut on tähän laitettu pihalle. Jari Hirvonen. Sinä olit nyt täällä sitten tässä Pokostahovin päivässä mukana. Mitäs kaikkista on tullut tehty? Kukkia just laitettiin. Mitäs sitten on suunnitteilla? Onko teillä ollut jo mitään keskusteluja? Ei ole vielä. Arja Heimonen, Pokostahovin toimitusjohtaja. No, pois vaikka niinkin tituleerata, mutta tämmöinen joka toimen höyly. Mutta minkälaista päivää olette suunnitelleet Jarin kanssa? No suunniteltiin kuule nyt, kukat on laitettu ja arveli, että ruokatunti pitää lähteä Jaren kanssa syömään tässä ja paremmin jaksaa sitten. Niin kuule, ja sitten katsellaan, että mitä me loppupäivä tehdään. Ja Jari, ootko sulla missä muissa paikoissa aikaisemmin? En ole ollut. Tämä on ensimmäinen kerta, niinkö? Joo, ensimmäinen. Mitä oot tykännyt? Ihan ok. Ja vähän vaihtelua tähän sun normaaliin päivään. Ja kiva, kun tuli tällainen ilma. Kun tää vähän myöhästyi tämä. Se on huhtikuussa minun mielestä ollut. Joskus loppupuolella huhtikuuta, niin sitten on vähän kylmää ollut jäistä ja näin, että ei ole sitten tämmöisiä hommia voinut tehdä. Niin. Että ihan kiva, kun tämä tuli tänne toukokuun puolelle. Nyt minä poikkesin tänne K-Market Ilomantsiin. Ja täällähän ollaan työn toukussa. Täällä hyllyihin laitetaan tavaraa, ihan ketsuppipurkkia ja mitäs kaikkea siellä onkaan. Tomaattisoseetta ja pyreettä ja murskaa ja... No niin, Reijo Palmia, niin sinä olet tässä avustajan roolissa. Kyllä, olemme ja Lionsin Ilomantsin puitteissa. No niin, mitäs olet tykännyt tämmöisestä päivästä? Tämä on hyvin antoisa ja toivotaan tälle meidän varsinaiselle työntekijälle, että se olisi antoisa ja vaihtelevaa toisen normaali arkeen. No, miten sinä oot kokenut tämän päivän? Ihan ok, vähän tässä allergia pukkaa ja enää tukossa, mutta hyvin tässä jaksaa. No niin, se on tämä kevät semmoista aikaa, että on näitä allergioita. Kyllä vähän kyrsiä ja kaikkea muuta, mutta hyvin tässä jaksellaan. Kaikkihan se pitää kestää, mitä apetetaan. Ootko sinä aikaisemmin ollut tämmöisessä päivässä mukana? Ei. Ensimmäistä kertaa oot? Ei, onhan minä ollut tässä aikaisemminkin, mutta en täällä. No, haluatko olla vielä ensi vuonnakin täällä, jos tämmöinen tapahtuma on? Ehkä, katsotaan.
minnekä sitä sitten joudutaan, en tiedä. Minne tulevaisuus tuo minut taas. Onko muodostunut joku mieluisin paikka, missä haluaisit olla? No eipä oikeastaan ole. Varsinaisessa työpaikassa tykkään olla, kun siellä on kavereita. No niin. Elikkä siellä, missä sinä päivisin on. Siellä touhutte kaikenlaista. Kyllä vain. No se kiva tämmönenkin vaihtelupäivä. Kyllä, kyllä. Hyvä. Mitäs tää tälle päivälle muuta voisi kaikennäköistä hommaa tulla vielä esille? Onko niistä ollut mitään keskusteluja? Eipä juuri. Käyttikö te tuolla varaston puolella? Me on käytty sen varaston puolella ja sieltähän me käytiin jo tavaraakin hakemassa ja sitten ruvettiin hyllyjä täyttämään sitä mukaan, mitä sieltä löytyy ja kaikkea tämmöistä. Oikein mukavasti meillä on muutama tunti tässä männyt ja ruokataukopukka. Ruokapukka ja sitten on kerrottu, että 3-4 tuntia ja sitten saattaa hänen fyysinen puoli olla väsymyksen puolella, niin siirrytään pois. Aivan. Vai mitä se tuntuu nyt? Joku sinua väsyttää? Ei ehkä vielä, niin. Mutta kyllä se alkaa vähän painoa jo. Ja sitten se varmasti lounas aikakin painaa, että se, tämä yrittäjä tarjoaa sitten meille. Vai ollaan nämä hommat tehty, niin käypä hänen puheella sitten. Olemme nyt täällä S-Marketin sisätilossa ja marketpäällikkö Juha Juntunen. Teillä on myös tämmöinen varjotyöskentelypäivätapahtuma täällä marketissa. Kyllä, ensimmäinen kokeilu. Ja totta kai ollaan mukana, koska käytännössä kaikki voittaa siinä, jos näin voi sanoa. Meille sinällään kokeillaan kyllä erilaisia näitä työhön tutustumisjuttuja, mutta tämä on nyt ensimmäinen meille ja ennen kaikkea työntekijälle itselle on varmasti mukavaa vaihtaa. Ja sitten täällä on työskentelemässä Satu Sivonen. Minulla on mukava täällä olla. Sinä halusit ehdottomasti tänne kauppaan. Niin halusin. Se on jo kerennyt tänä päivänä tehdä tällä. Sipsiä lajitella ja näitä sokerijuttuja ja semmoista. Oletko sinä aikaisemmin ollut tämmöisessä hommassa mukana? En ole ollut tässä kaupassa, mutta olen sitten ollut siellä seurakunnan jutussa. Sinä olet jo niin kuin aikaisemminkin tottunut tämmöiseen päivään. Niin. Onko teillä suunnitelmia tälle päivälle? Sinä olet avustajana tässä Joo. mukana. Kerropa nimesi. Niirunen Kirsti ja olen avustajaksi ja ihan hyvin on mennyt, hyllyjä täytelty ja tosi ahkera tyttö ollut. Miten pitkä päivä teillä on tullut vasta täällä? Meillä on 11 tässä ja minä sitten jatkan toisen kanssa sen jälkeen. Minä olen ensimmäistä kertaa tässä. Mutta tämmöinen muutaman tunnin kokeilu menee nopeasti päässeen rytmiin. Mutta mitä tässä tulee mieleen, niin asiakkaille ehkä se meidänkin työ on niin kuin pelkistettynä, että rahastetaan ja laitetaan tuotteita hyllyyn. Ja siihen jää paljon sitten sivuun sitä, mitä siinä mukana on myös, vaikka automaatio tulee. Mutta tämmöisessä niin kuin perusmuodossaan niin hyllytys ja tämmöinen niin kuin hyllyjen järjestely, niin sehän on hyvinkin selkeitä mille kenelle tahansa työhön niin kuin tutustujalle. Ja sitten satikka tässä tapauksessa, niin hyvin helppo niin kuin hahmottaa se oma työvaihe. Ne on niin selkeitä. Ja silleen näkee myös vähän tätä meidän alaa tässäkin perusmuodossa, mutta nyt ollaan tässä vähän. No niin, annettahan asiakkaiden mennä ohi tässä. Me olemme ihan täällä myymälän sisällä, niin tässä on kaiken näköistä tapahtumaa. Kyllä, ja tämäkin hyllyväli, missä on sokerit ja nämä hiutaleet, niin hyvin suosittu hylly. Puuroainekset löytyy niin tästä välikästä. Kaikkea tasaisesti. Ollaan koko luokassa niitä isompia marketteja, että paljon tulee tavaraa. Sinällä hyvä, ja tämä sanotaan, että Ilomantsin alue, kaikki tuntee kaikki, työntekijät tuntee asiakkaat ja päinvastoin, ja tässä näkyy kuulumisia vaihtavaa, ja monet yllättyy ylös, että kun tulee uusi työntekijä, koska kaikki on nyt tuntematta, työelämän tutustuja. Tämä on semmoinen hyvin tämmöinen maalaistyyppinen markkinti, mukavia ihmisten kylä. Niin, ja semmoinen tapaamiset on sitten myös tällä marketissa niin hyvin monen kohdalla, niin semmoinen ihan päivän kohokohta. Kyllä, se on lähetä asua, käyvät vähän useammin. Sitten kun mennään välimatkaan tulee, niin ehkä vain kerran viikossa kaupassa. Ja voi olla, että se ainoa paikka, missä kohdataan se. Jopa se naapuri, joka sinä asuu, että asuu ikään kauppaan. Aika äärimmäisen tärkeä juttu, että me myös tarjotaan. Ei se ruuan lisäksi myös se kohtaamispaikka. Mulla on nyt hyvän kierto. Kysytäänpäs vielä Sadun ajatuksiin. Onhan täällä mukava olla. Oletko sinä tavannut täällä jo tuttuja? Oon. Käynnet morjastamassa sinua. Niin. Olemme täällä nyt Ilomantsin paloasemalla. Kerrotko, kuka olet? Jari Kuikka.
on tässä asema vastaavana Ilomantsilassa. Tässä seurataan nyt, miten tuossa Keijo pärjäilee tuossa tehtävässä. Se oli kyllä esimerkillistä sammuttamista. Minkälainen päivä on suunniteltu Keijolle? No, me touhuttaa näitä palokunnan normaali päivän rutiinia ja sitten tässä on tietysti tätä kaikenlaista harjoittelua. No niin, terve, terve. Hakkelemista näin. Se meni malli keleposasti. Näin kielosti sammuttaa. No niin, Erosen Keijo. Miltäpä se tuntui nyt on harjoitella tuossa tuommoista palon sammuttamista? No kyllä, ihan tuntui ihan mukavalta. Ja onnistui? Onnistui hyvin. Kyllä minä jatkossa osun niitä palomiehenä sitten olla mukava homma tässä palohommassa. Niin, sinun kiinnostaa nämä palomiehen työt, niinkö? Kyllä, kiinnostaa ja hyviä. Sai palossa mutto aina ja kiitos niin hyvältä tässä poltisaton kyyhyt. No sehän se on varmaan se, mitä sinä niin kuin olet odottanut. Kyllä minä olen odottanut. Mihinkäs aikaan teillä on sinne paloautolla tarkoitus lähteä liikenteessä? Tässä varmaan kohta puolin käydään tuossa tutustumassa tuohon autoon. No pultit sitten pitäisi saada meidän tähän. Eli täältä otetaan nyt vaan tämä otat pois. Tuosta painit pudotuksesta reiästä läpi tämän. No niin, passin siihen. Sen rikan paat tuohon. Pas rikka tänne. Se. Sitten se pultti ensin pitää pukata tästä. Äläpä vielä kiinni. Pannaan tämä ensin tuohon. Tuosta. No niin, ja sitten meidän pitää panna pultit. Eli tämä tulee tänne sitten näin. Ja nyt jos tuosta saat tuon avaimen ja täältä, niin saat kiristellä tuo sitten kiinni. Rajavartija Timo Toppari. Mikäs tässä on homman nimi tällä kertaa? No tässä kuule tuohon venetraileriin niin vaihdetaan uutta vetoaisaa, että oli mennyt sen verran meillä kierroon, niin tässä sitten vaihdellaan uutta. No niin. Siinä mutteria paikalle laitetaan. Kyllä, ja hyvin näkyy onnistu. Joo, nää on keväällä monesti ja trailereita ja näitä kun kuljetellaan ja venneitä, niin sitten näihin tahtoo tulla aina näitä kovalla käytöllä, niin sitten tulee myös aina välillä kalustovaurioitakin meille. Ville, ootko sinä tämmöistä aikaisemmin tehnyt? Oon tehnyt joskus. Tai ihan siltä olla tuttua hommaa. Kyllä, on tehnyt. Joo, sen verran riuskat on otteet, että on tehnyt. Kyllä. Homma. Kyllä. Minkälaisia suunnitelmia teille oli tänä päivänä muuten? No meillä on varmaan käydään vähän tuossa suorittamaan partioajoa autolla ja sitten olisi tarkoitus, tuossa on meillä yksi vene vielä laskematta vesille, niin sen pesua ja kevät huoltoa vähän. Niin olisi tämän päivän ohjelma. Sinä halusit Ville tutustumaan tänne rajavartijan tehtäviin. Niin... Kyllä. No niin, ihan kiva päivähän sulle on tulossa täällä. Joo, kyllä. Joo, ja kyllä me tässä sitten tutustutaan tähän meidän kalustoon ja välineisiin ja vähän voidaan hipistellä minkälaisia voimankäyttövälineitä ynnä muuta meillä on päivittäisessä käytössä sitten. Katjan ajatuksia vielä. Oletko sinä aiemmin ollut jossakin vastaavanlaisessa? Viime vuonna olin tuossa jossain muualla, mutta tässä en ole ollut ollenkaan. Tämä ensimmäinen kerta. Niin, ensimmäinen kerta on tämä. Haastatellaanko tässä tämä poliisipuoltakin? No niin. Ja ruotsalainen. Jari. Ja olisi ollut opasta. No, täksi niin. Päivää tultiin opastamaan. Aha, joo. Koko joo. Päivä täällä Ilomantsissa. Ihan koko päivä ollaan. Tästä no. Varmasti loppupäivästä tehdään sitä valvontaa tuossa. Niin, täytyy muistaa, kyllä, kun lähtee niin. Autolla liikenteeseen. Ehdottomasti. Vähän poikkeuksellinen päivä sikäli, että tässä tämmöistä no, ohjaamista. On tämä sillä tavalla, että toki aika paljon poliisiautoja käydään esittelemässä. Mm-hmm. Yleensä päiväkodeissa ja sitten tietysti messuilla jonkun verran. Tämmöistä tapahtumaa ei kyllä, en muista, että olisi ollut tämmöistä vähän intensiivisempää opastusta. Pääsee ihmiset kokeilemaan noita varusteita. Ja ihan mukava tälle, että pystyy vähän keskittymään enemmän. Tässä sitten Pesosen Tanja oli avustajana. No joo. Miten on homma pelannut? No... Hyvinhän se on pelannut. Tehtävä minne pitää mennä ja monen aikaa, niin on. Mm. Aika hyvä keli olla ulkona eikä toimistossa. Oletko ensimmäistä kertaa mukana tämmöisessä touhussa vai toiminnassa? Viime keväänä olin
taisin itse asiassa olla valokuvaamassa ja kiertelemässä eri paikkoja. Katjan ajatuksia vielä tässä päivän päätteeksi. Millä mielellä? Ihan hyvällä mielellä. No niin, päivä on ollut onnistunut. Kyllä on onnistunut tosi hyvin. Ja hyvällä mielellä omalla tunnolla tulin tänne. Ja... Mikä on ollut kaikkein mielenkiintoisinta tässä, kun tässä on näin paljon ollut näitä uusia asioita? No, nämä jännitti vähän aamulla herätessä, kun heräsi aamulla, niin rupesi jännittämään kauheasti tätä poliisilaitosaseman. Niin sitten tuntui, että ei se jännitä niin paljon enää. Niinpä. Eikä siinä tavoitteessa on kyllä onnistuttu sitten. Niin. No niin. Tekee omaa työtä ja hyvää apua ja turvallinen poliisi. Maukkulan Mustikkamäen Blueberry Hill -festivaalin esiintyjäkaari. Ja Kukko Perinne on osa Karjalan. Kukilla saa ensi iltansa näytelmä. Kesätorilla nauttimassa lettukahvia. Hattuvarantietä kilometri ja Halakopinon kohdalta. Pogostan kyläradio.